Morista. Hanna. Kuningatar. Tää pitää ilmaista kuningatar elämää. Eli meillä on siis 10 elämää. Käykö me jätetään nää nyt hetki? Tai otetaan nääkin pelit vielä. Ei kun Hanna, ota ne pois pelistä ja mä heitän sulle ja sitten Ei, otetaan nääkin. Ois se. Ne on tärkeitä. No käykö, että kaikista menettää kaikki pisteet? Noista menetetään 100 pistettä. Tästä menetetään 300. Käykö, että näistä menetään 5 pistettä ja siitä menetään 10, eli on kaikki pisteet. Eli nyt meillä on 10. Ei kun nyt meillä on 0. Ei kun nyt meillä on 10 pistettä. Miten vähentyy piste? Ja sit kun silloin, että yksi asuu maahan. Ei molemmilla myös. Tai yhdellä vaan. Silloin menettyy 10 pistettä, eli kaikki menee pisteet, ja näillä menettyy puolet. Eli sit kun yksi näistä on mennyt pois pelistä, niin sit näistä molemmista tulee yhtä tärkeitä. Kuningatar! Musta on tehty pelastajaa. Musta on tehty huolehtia. Musta on tehty kuningatar-palveluiden eli Ei, mulle se on tehty se. Se on tehty molemmille. Se on tehty meille on sanottu, että meidän pitää huomioida Paulina. Mutta kuningatar on tärkeä eli vanhin huolehtii tärkeimmästä. Eli mä oon vanhin. Ei. Molemmat huolehtii molemmasta. Saanko mä nyt huolehtia kuningattarista? Joo. Yhdessä. Ja molemmat ottaa siinä. Se menee keittiöön. Ei saa mennä keittiöön. Keittiössä joko ei lasketa tuossa sun maahan. Ota tauon. Mulla on kuuma. Nyt sä ottaa tauon. Otetaan kaksi babyä tässä niinku. Kolmas baby. Oh my god, pitää varoa. Siihen kuningatar. Siinä kuningatar. Sitten me 5 minuuttia on aikaa vetää. ja sit. Anna panenta kuulikkeita. Miksei? Siksi. Kun mä oon synttärityttö. Ai jaa. Ai sä haluat vaan videoon. Ai, unohdin aloittaa. Unohdin. Ennästi. Perfect. Perfect. Äiti, milloinko voidaan? Mä oon tehdä nyt paljon hienoja teoksia, koska mä oon tehnyt nää vuodet. Niin kun tämmösiä tehdään. Mutta boksia mä hävitin siihen. Anna tuossa.เค้กช็อกโกแลตนะคะวันนี้
สุกแล้วจ้าคิดว่าได้แล้วแหละสวยด้วยสวยด้วยเค้กของเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไม่ได้พรุ่งนี้จะทำนะคะก็รอให้มันเย็นเราก็รอให้มันเย็นเซ็ตตัวแล้วเราค่อยมาทำอีกทีหนึ่งค่ะเค้กของเราก็หน้าตาโอเคมากค่ะโอ้ย